Viidennen finaalin päähuomio kohdistuu tähän nuoreen miehen, 17-vuotiaaseen Janne Juvoseen. Kysymys kuuluu, jatkaako kokematon Molari loistootteitaan, jota hän esitti Jyväskylässä saatuaan päätöserässä pikakomennuksen Pelicans maalille. Ottelusarjassa 1-3 tappioasemassa olevat isännät aloittavat täpötäydessä iskuareenassa väkevästi ja pitävät huolen siitä, että Juvonen saa olla maalillaan rauhassa. Pelicansin alkuminuuttien hallinta palkitaankin ajassa 8.22, kun Joonas Järvinen yllättää jyppivahti Riku Heleniuksen yllättävän helposti. Pelicans pitää vauhtia yllä avauserässä ja kova liike palkitaan, kun Jypille tuomitaan illan toinen 2-minuuttinen. Koko finaalisarjan ajan ylivoimansa kanssa tuskalleen Pelicansin paras paikka pelataan Jan Latvalalle, mutta Helenius on koonnut itsensä. Jatkotilanteessa Arttu Luttinen käy vielä vähän psyykkaamassa jyppivahtia, mutta huomaa pian, että makuupaikkahan se siitä seuraa. Suht helpolla avauserässä päässyt Juvonen oli Pelicans maalilla elettömän varma. Uransa toista SM-liigan playoff-peliään torjuvan Juvosen vireen joutuu toteamaan myös Eric Perrin. 7 kertaa erässä kiekontielle ehtinyt Juvonen ei hätkähtänyt edes tästä jyp-tilanteesta, jossa Tuomas Pilman taklattiin Pelicans-vahdin päälle. Vaikka vieraat tuulettivatkin tilanteen jälkeen, maali oli jo siirretty paikoiltaan. Niinpä toiseen erään mentiin selkäseinää vasten pelaavan Pelicansin 1-0 johdossa. Isännät jatkavat toisen erän alussa ennakkoluulottomia otteitaan. Tässä pääsee kokeilemaan Max Wern, mutta Helenius on virittänyt itsensä tauolla huippuvireeseen. Ja heti seuraavassa vaihdossa Jyp rankaisee vastahyökkäyksestä. Edellisen ottelun jatkoaikasankari Harri Pesonen ampaisee Perinin syötöstä läpiajoon ja ampuu kiekon pommin varmasti ohi Juvosen. Tilanne 1-1 ja Pesoselle samalla pudotuspelien 11 tehopinna. Erä jatkuu tasoitusosuman jälkeen tasaisena ja todellista maalipaikkaa saadaan odottaa aina erään viimeisille minuuteille asti. Liukas Justin Hodgman tarjoilee kahteen otteeseen avopaikan ketjukavereilleen, mutta turhaan. Ensin avopaikan puhrii Radek Smolenak ja heti perään Hodgman löytää maalin edestä Pekka Jormakan. Helenius ei kuitenkaan toisessa erässä osumia selkänsä taakse päästä ja niin päätöserään mennään 1-1 lukemista. Tarkka pelaaminen jatkuu myös kolmannessa erässä, jonka vaarallisimmasta maalintekopaikasta vastaa ranskalaispakki Johan Ovity. Napakka veto kilahtaa kuitenkin Juvosen räpylän kautta tolppaan. Myös Pelicansilla on tonttinsa. Lash heittää tässä kovan syötön maalille ja Tero Koskiranta saa mailansa väliin. 94,35 torjuntaprosentilla pudotuspelit uurastanut Helenius haluaa kuitenkin nostaa Kanadan maljan käsivarsilleen jo tänään. Harvoin, mutta sitäkin tärkeimmissä paikoissa verkkoa heiluttava Mikko Viitanen lähettää toisessa päässä tulisen lämärin kohti Pelicans-maalia, mutta Juvonen näyttää jälleen kerran, että lahtilaisten maalivahtivalmentajan Pasi Nurmisen opit ovat menneet hyvin perille. Niinpä ottelu venyy 1-1 tilanteessa jatkoerään. Pelicans joutuu tulla jatkoerän alun toimeen ilman Hodgmania, joka sanaili itselleen käytöskympin varsinaisen peliajan lopulla. Lahtilaiset pääsevät kuitenkin heti kärkeen ylivoimalle, kun Harri Pesonen joutuu boksiin korkeasta mailasta. Kapteeni Luttinen haluaa nopean ratkaisun, mutta Helenius estää. Heti perään Jyp pääsee alivoimalla vastahyökkäykseen, mutta vielä ei Suomen mestaruus ratkea. Hetkä myöhemmin Jyp jauhaa puolestaan ylivoimaa ja Jani Tuppurainen on nousta ottelun suureksi sankariksi, mutta pudotuspelien pistepörssin kärkisiä ja Suomen mestaruus jää tässä vaiheessa vielä parin sentin päähän. Kiihkeen ja hyvätasoisen finaalisarjan sankariksi nousee lopulta Eric Perrin, joka räjäyttää 7 bussilastillisen voimin Lahteen matkanneen Jypin fanilauman riemuun ajassa 66-58. Jyp voittaa pelin 2-1 ja koko ottelusarjan voittoi 4-1. Ja näihin riehakkaisiin Jyp-juhliin päättyy kausi 2011-2012. Ja urheiluvuoro, hyvää iltaa. Jyp Jyväskylästä on jääkiekon Suomen mestarivuosimallia 2012. Jyp vei mestaruuden voittamalla Lahdessa Pelicansin maalein 2-1. Ratkaisijaksi nousi Eric Perrin. Joonas Järvinen vei Pelicansin 1-0 johtoon avauserässä. Harri Pesonen toi Jypin tasoihin toisessa erässä Eric Perrinin syötöstä. Kolmas erä oli maaliton, joten mentiin jatkoerään. Ratkaisijaksi nousi ajassa 66-58 siis Eric Perrin. Jypille 2-1 voitto ja sen seurahistorian toinen Suomen mestaruus otteluvoitoin Pelicansista 4-1.
Jypin mestaruus oli joukkueen juhlaa, mutta totta kai yksilöt tuolla kentällä ratkaisut tekevät. Yksi ratkaisija tässä, Harri Pesonen. Mikä tämän sarjan katkaisi teille? Voitoin 4-1. Kyllä meillä oli. Et jos lähdetään tätä kattoa, niin kyllähän nämä pelit tasaisia. Siitä ei pääse mihinkään. Mutta joku pieni juttu tuossa meidän porukassa vaan, että kukaan ei anna periksi siellä. Niin upeeta katsoa, kun niinku ihan ykköskentästä neloskenttään niinku jätkät pistää niin paljon likoon kuin lähtee. Ja kyllä tuolla oli jätkät jo jatkoerään lähetti, niin kyllä puhki, mutta sieltä se vaan jostain taas kaivettiin. Ja itse en nähnyt komaalia, mutta ilmeisesti yläbörsä heilahti siellä. Että oikein mies ratkas. Kaveri on ansainnut sen ja ekin perhekin pääsi paikalle, niin kyllä on iloinen hänen puolestaan. Myös Jyväskylän Hippoksella täysi halli jännitti, voittaako JYP historiansa toisen jääkiekon Suomen mestaruuden. Järjestäjien mukaan halli oli täynnä, lehtereillä 4500 JYP-fania. Istumapaikoista oli pulaa jo pelin alkaessa. Tunnelma luonnollisesti räjähti mestaruuden ratkettua. KHL-mestaruus oli ja urheiluvuoro, hyvää iltaa. JYP Jyväskylästä on juhlinut eilen voittamaa seurahistoriansa toista jääkiekon Suomen mestaruutta perinteisen kaavan mukaan. Mestaruusjuhlien tärkeintä elementtiä, Kanadan maljaa eli poikaa, on viety vauhdikkaasti. Täällä oli sen verran villi fiilis, että pelaajat unohtivat oman kapteeninsa Hytösen johdolla Kanada maljan tänne hotellin aulaan. Tulosruutu on rehti ja rehellinen ja palauttaa tuon kannun välittömästi oikeille omistajilleen. Hetkinen, mutta jotain taisi unohtua. Itse tiedotustilaisuuteen tiesä selvittivät Juha-Pekka Hytönen, Erik Perriin, Jani Tuppurainen ja päävalmentaja Jyrki Aho. Yhteinen kaukalon ulkopuolinen aika on päävalmentaja Aholle iso ja tärkeä asia. Onhan se joka vuosi tässä, kun kaus on loppunut, niin on jätkien kanssa viettänyt sitä aikaa. Ja onhan tuo niin kuin mahtavaa niiden ihmisten kanssa, kenen kanssa tuossa vuoden tehnyt töitä, niin, tai useampiakin vuosia tietysti joidenkin kanssa, niin sitten myös nauttia niistä saavutuksista. Pelaajalähtöinen valmentaja tuntee joukkueensa kuin omat taskunsa, ja kun puhutaan joukkueen ykkösbilettäjästä, nousee yksi nimi ylitse muiden. Jos meillä on niin kuin monenlaisia johtajia tuossa pukuhuoneessa ollut tänä vuonna, niin on meillä monenlaisia juhlijoitakin. No nosta sieltä nyt yksi eritoten. No en mä voi nostaa tietenkään, paitsi että voihan mä nyt aina Jonne Virtasen mainita. Kapteeni Juha-Pekka Hytösen mukaan joukkue on ottanut vielä toistaiseksi harvinaisen rauhallisesti. Aika iisisti ollaan vielä veetty, että toivottavasti tämä tästä lähtisi sokaat irti oikein kunnolla tänään, kun päästään saunoon. Et kuitenkin eilen meni sen verran myöhään ja täällä oli hienosti ihmisiä Jyväskylässä vastassa meitä. Enemmän se meni eilen vielä ihmetellessä siitä, että kuinka paljon me ollaan herätetty keskisuomalaisissa tunteita. Tilaisuuden jälkeen Hytönen johdattikin joukkonsa saunaan ja meno oli sen mukaista. Leijonien MM-leiriryhmä koko. Hey!
that table there. Okay. Okay. Once more. Okay. Thank you. Thanks, guys. We need were we the only ones to make it? Yeah. How the fuck are we gonna take our backs? Maybe we distracted them with the Hyvää huomenta. JYP Jyväskylästä on siis jääkiekon Suomen mestari. JYP vei mestaruuden voittamalla viidennessä finaaliottelussa Pelicansin maalein 2-1. Maalinteon ottelussa aloitti kotijoukkue Pelicans, kun Joonas Järvinen onnistui avauserässä. Harri Pesonen nosti JYPin tasoihin toisessa erässä Erik Perinin syötöstä. Kolmas erä oli maaliton, joten edessä oli jatkoerä ja sen ratkaisijaksi nousi ajassa 66-58 Erik Perin. Näin JYPille 2-1 voitto ja sen seurahistorian toinen Suomen mestaruusottelu voitoin 4-1. JYP vaihtoi valmentajaa kahden kierroksen jälkeen ja 7 ottelun jälkeen sillä oli 2 pistettä kasassa. Tämä mestaruus on todiste siitä, että urheilu on ihmeellistä. Eihän mä sitä tehnyt. Tämä joukkue ja koko tämä johtoryhmä ja valmennus, me tehtiin se yhdessä. Että siitä se tulee, että me tänne ollaan menty. Että me ollaan jaksettu olla positiivisia, me ollaan jaksettu olla sitkeitä, me ollaan jaksettu uskoa ja me ollaan jaksettu myös unelmoida. Että oikein kun unelmoi ja oikein kun haluaa, niin kaikki on mahdollista. Me ollaan joukkue isolla jillä ja mä uskon meidän sitkeyteen ja kovaan työntekoon, että kyllä mä siihen nojaan edelleen, että joukkue voitti. Monta kertaa nousitte finaaleissa tappioasemasta voittoon. Kaikki kevään jatkoerat kääntyy teille. Mistä tämä kertoo? No se kertoo siitä, että me nollattiin tilanne joka kerta ja uskottiin vaan, että seuraava tilanne on meidän ja unohdetaan se edellinen ja jatketaan vaan eteenpäin. Siinä auta murehtia, että se oli se varmaan se voiton avain sitten, että ei jääty se edellisen tilanteen kanssa painiin pitkäksi aikaa. Jyväskylän Hippoksella täysi halli jännitti, saako JYP katkaistua ottelusarjan. Järjestäjien mukaan lehtereillä oli 4500 JYP-fania. Istumapaikoistakin oli pulaa jo pelin alkaessa. Tunnelma luonnollisesti räjähti mestaruuden ratkettua ja juhlat jatkuivat yö myöhään, kun mestarit saapuivat Jyväskylään. Kyllä oikeastaan sen jälkeen, kun tasoihin päästiin, niin itsellä on aika luottavainen fiilis, että kyllä varmasti voidaan tulla vielä ohi, kun ollaan tultu aikaisemminkin. Ja jälleen kerran mentiin jatkoajalle ja kyllä oikein mies pääsi ratkaisemaan mestaruun. Championships and things happen so fast. And,
you wish that things could be paused and like stop for a moment so that you can enjoy it, enjoy the moment. Nyt rupeaa olla jonkinlaista muutakin tunnetta, kun tuossa jätkien kanssa on saanut bussilla matkustaa tänne näin ja näkee, että miten paljon se on liikuttanut muita ihmisiä, hirveä määrä ihmisiä täällä näin ja se tarkoittaa sitä, että tämä on niin kuin koko Keski-Suomen juttu ollut ja kyllähän se, silloin kun se vaikuttaa muihin ihmisiin, niin se vaikuttaa vähän itteenkin. NHL:ssä New York Rangers tasoitti otteluvoitot 3-3, kun se kukisti pudotuspelien ensimmäisen kerroksen ottelussa Ottawan.